No niin, eli moro vaan taas kaikille. Sitähän oltais tuttuun malliin joulua viettämässä täällä pohjoisessa Sodankylän suunnilla. Ja nyt tää se olisi itse jouluaatto. Tuli lähettyä tällä meidän XCR:llä käymään pikku jouluajelulla ja semmosta. Komiasti on lunta ja tuossa aamullahan sitä taas vähäisen satelikin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Ei muuta kuin oikein hyvää joulua kaikille katsojille. Ja me palataan jälleen asiaan todennäköisesti ilotulite-aiheisten videoiden merkeissä. Se on moro.